No niin. Onko se video? Tää on video. Käännä se niinku näin päin. No niin. Nyt ollaan päästy asiaan. Tässä nimittäin Onervan ja Tiinan herkkä hetki. Ja herkkä hetki Ripen viimeisinä iltoina. Huomaatte tätä ympäristöä. Tänne on kerääntynyt erinäisiä tuotteita ja kauheasti mukeja löytyy kaikista näistä sivulaatikoista ja sitten The Boss Mode muki on tietenkin ainut eeppinen. Tässä on Severi, jolla on kaakaojauhetta. Hienoa Severi. Siinä oli Severi. Sitten täältä löytyy... onks tässä Hannes? On. No niin, hei Hannes, mitä kuuluu? No oikein hyvä, mä tulin tänne äsken, että täällä soi oikein mukava musiikki, mutta sitten joku herrasmies päätti, että on oikein hyvä idea alkaa kuvaamaan. Musiikki odotellessa. Yes, mahtavaa. Se varmasti toteutuu. Täältä löytyy Mia, oman huoneensa pimeydessä. Kaikkivuuttostressi on kadonnut, mun pitää vaan katsoa, mihin mä lähden, mitä mä teen. Mia pimeydestä. Sitten. Täällä. Muutoksen näky. Punaisesta huoneesta on matotkin jo revitty pois. Ja täällä on kauheasti tavaroita liukuu kohti keskiötä. Ja pikkuhiljaa tavarat vähenevät, koska meissä on voimaa. Ja sitten täällä saadaan aivan ihania halauksia. Kumpa sinäkin olisit täällä, niin pääsisit siihen osaksi. Voisin poistaakin. Se kuulostaa hyvältä. Kyllä. Totta. Tässä on huomista varten, torstaita varten kannustusvideo. Miksi tänne kannattaa tulla siivoamaan? Tästä puuttuu pelkästään taustalta Pink Floydin Wishbone. Aivan. Eli voidaan sanoa siis yhteen ääneen. Wish you were here. Kiitos. Nähdään torstaina siivoamassa sitten täällä. Niin, mutta eikö tänään torstaina, eikö tänään keskiviikkoa? Kansallinen vuorokauden aika. Tänään torstaina. Tänään. Tänne heti nyt. Ota ensimmäinen bussi Ripelle. Eli 73, 72 tai... 74. Tai juna. Juna. Tai juna. Tai kävele. Tai kävele. Auto, pyörä, lentokone. Liftaa. Tai skeittaa. Levitoi.